Suomen kasvukäytävä on Helsingistä Seinäjoelle ulottuva yhteistyöverkosto, jossa sitoutuneina toimijoina on 17 kuntaa, 3 maakuntaliittoa ja laaja joukko muita toimijoita. Kasvukäytävän perustehtävä on luoda vetovoimainen kasvun ja asumisen vyöhyke, jossa tekemisen arvoina on olla innovatiivinen, kannustava, avoin ja vastuullinen. Kasvukäytävä on koko Suomen valoisan tulevaisuuden mahdollistaja, kansainvälisesti kiinnostavin kasvukäytävä. Hei, me ollaan nyt täällä Seinäjoella ja minä olen Jaakko Kiiskilä, Seinäjoen kaupunginjohtaja. Olin nyt 1,5 vuotta ollut virassani täällä Seinäjoella ja aikanaan minua houkutteli tänne täältä kantautunut hyvä tekemisen meininki ja se on toden totta pitänyt paikkansa havaintojeni mukaan. Täällä mennään eikä meinata ja kaikki mitä tehdään yhdessä joukkueena. Eteläpohjalainen ja seinäjokinen yrittäjyysasenne on aivan vertaansa vailla ja tämä alue on täynnä pieniä, keskisuuria ja totta kai myös suuria yrityksiä. Me ollaan tosi ylpeitä siitä ja tällä tiellä halutaan jatkaa. Kasvu varmaan kaikkineen on ollut semmoinen määrittelevä tekijä Seinäjoelle. Me ollaan paikkakunta, joka on koko kaupunkihistoriansa ajan joka vuosi ainoastaan kasvanut. Yritysmäärä kasvaa, asukasmäärä kasvaa ja tuo yrittelijäs kansan luonne täällä, niin se näkyy kyllä kaikessa tekemisessä. Meillä yhteisöt on tosi tärkeässä roolissa tässä tekemisessä ja sillä yrittäjät on meille niin kuin merkittävä yhteistyökumppani myös kaupungille. Paljon saadaan sillä lailla yhdessä enemmän vaikuttavuutta aikaa. Sitten Seinäjoen osalta varmaan hyvin tärkeä menestystekijä on se, että täällä etäisyydet on lyhyitä. Kasvukäytävä kokonaisuudessaan muodostaa tietenkin semmoisen saavutettavuuskysymyksen. Päärata on tietenkin tärkeä kysymys meille. Tänne on helppo tulla, täältä on helppo käydä maailmalla. Etäisyydet ja saavutettavuus ovat meidän etujamme. Seinäjoki haluaa kaupunkina olla mukana tekemässä yhteistyötä ja tietysti tekemässä myös oman kaupunkinsa ja alueensa edunvalvontaa ja Suomen kasvukäytävä tarjoaa tähän yhden mahdollisuuden. No kyllä mä haluaisin ajatella niin, että kasvukäytävä mahdollistaa meille tämmöisen 1+1 on 3 tyyppisen yhtälön, eli yhdessä muiden kasvukäytäväkaupunkien kanssa meidän mahdollisuudet vaikuttaa on tietenkin paljon paremmat. Ihmiset on täällä helposti lähestyttäviä, sopivalla tavalla suoria ja rehellisiä ja ennen kaikkea toisiaan auttavaisia. Että täällä on niin kuin turvallinen ja hyvä olla. Se on juurevuutta, se on luonteenpiirre, se on ehkä myös semmoista lujapäisyyttä, mutta oikealla tavalla se ei saa olla itsepäisyyttä, vaan se pitää olla semmoista lujaa tahtoa saada yhdessä hyviä asioita aikaan tälle alueelle. Seinäjoki on panostanut voimakkaasti myös siihen, että haluamme olla entistä väkevämpi korkeakoulutuksen kaupunki tulevaisuudessa ja ollaan luotu erityyppisiä verkostoja niin täällä paikallisesti, alueellisesti, kansallisesti, kansainvälisesti, jolla pyritään mahdollistamaan sitä, että meidän korkeakoulutuskokonaisuus voi olla entistä parempi ja tarmokkaampi myös tulevaisuudessa. Meillähän on semmoinen hieno titteli kuin Suomen opiskelijoiden itsensä äänestämänä Suomen paras ammattikorkeakoulu ja me ollaan kyllä siitä tietenkin hyvin ylpeitä. Joo, Seinäjoen ammattikorkeakoulu täytti tänä vuonna 30 vuotta, eli olemme yksi näitä ensimmäisiä ammattikorkeakouluja Suomessa. Ja Seinäjoen ammattikorkeakoulu on rankattu Suomen parhaaksi ammattikorkeakouluksi, eli opiskelijatyytyväisyydellä mitattuna olemme Suomen paras ammattikorkeakoulu nyt toista vuotta peräkkäin. Jos tarkastellaan vaikka sitä, mihin olemme sijoittuneet tuohon Framille Seinäjoen kampusrantaan, niin siinä on mukana yritykset, siinä on mukana julkista hallintoa ja siinä on mukana korkeakoulutoimijat samoissa rakennuksissa. Ja se on tämmöinen käytännön triple helix-malli, niin on helppo ymmärtää, että se yhteistyö on sitten myös varsin mutkatonta ja läheistä. Erittäin merkittävä osa meidän opinnäytetöistä tehdään alueen yrityksille ja muille toimijoille. Että siellä on aina toimeksiannot takana, jossa kehitetään jotakin käytännön problematiikkaa sen yrityksen lähtökohdasta. Että muistaakseni 95% meidän opinnäytetöistä päätyy tällä lailla aktiivisesti jonkun yrityksen tai muun organisaation käyttöön. Ja toinen asia on sitten myös nämä suorat yritystoimeksiannot, mitä meille tulee hankkeissa ja muun kehitystoiminnan kautta. Että muistelisin, että 2021 oli 600 yritystä, jonka kanssa teimme hyvin läheistä yhteistyötä.
Meillä on lisäksi tällainen avainkumppaniverkosto näiden alueen isoimpien yritysten kanssa. Tapaamme heitä säännöllisesti ja pidämme tällaisia avainkumppanitapaamisia, joissa kuulemme heitä, heidän tarpeita ja kerromme Seinäjoen ammattikorkeakoulun ajankohtaiset kuulumiset, että tämä on hyvin vastavuoroista tämä yhteistyö. Seinäjoella on poikkeuksellisen paljon pienyrittäjyyttä, se tietenkin näkyy meille, ja Seinäjoella on poikkeuksellisen alhainen työttömyysprosentti. Ne on molemmat asioita, jotka näkyy meille. Tietenkin meidän täytyy tuottaa sellaisia osaajia, joita alueella tarvitaan. Meillä on poikkeuksellisen paljon erilaisia tutkinto-ohjelmia tämän kokoiseksi ammattikorkeakouluksi. Tietenkin me teemme hyvin läheistä yhteistyötä, varsinkin hankeyhteistyötä näiden yritysten kanssa. Meillä on erinomaiset laboratoriot ja oppimisympäristöt ja siellä on paljon yritykset läsnä ja heidän kanssaan kehitämme uusia tuotteita ja hyvin läheistä ja monipuolista se yritysyhteistyö. Tietenkin meidän täytyy tuoda sitä osaamista, niitä uusimpia teknologioita ja niitä uusimpia kehityskohteita, missä voidaan mennä eteenpäin. Meiltä täytyy valmistua sellaisia opiskelijoita, joilla on valmiudet viedä sitä yrityksen toimintaa eteenpäin ja ottaa käyttöön uutta teknologiaa ja uusia menetelmiä. Eli pyrimme tietenkin parhaamme tekemään, että meiltä valmistuneet opiskelijat on semmoinen hyvä käyntikortti. Heidät tunnetaan ja tiedetään, että kun meiltä on joku valmistunut, niin hänellä on yrittäjämäinen hyvä asenne ja hyvät työelämätaidot. EPEC tosiaan toimii Seinäjoella sen takia, että meillä on täällä ne osaajat lähellä. Meillä on SEAMKin kanssa tosi tiivis ja hyvä yhteistyö ja sieltä saadaan harjoitteluun porukkaa ja sitä kautta sitten EPECille työllistymään ja nähdään, että se yliopistoyhteistyö ja korkeakouluyhteistyö, kuten myöskin sitten ammattikoulutasoinen yhteistyö on tosi tärkeää. Ja lisäksi täällä on sitten niin kuin yrittäjälle ja yrityksille todella hyvät puitteet toimia. Eli tämä Into-yhteistyö on esimerkiksi sellainen, mikä on niin kuin vahvasti tässä lähivuosina näkynyt meidän niin kuin kasvun mahdollistajana. Eli EPEC tosiaan suunnittelee ja valmistaa liikkuviin työkoneisiin ohjausjärjestelmiä ja sitten niitä ohjausjärjestelmien komponentteja, ohjausyksiköitä ja näyttöjä. Tarkoitus on saada liikkuvat työkoneet toimimaan mahdollisimman tehokkaasti ja nykypäivän muoti-ilmiöt on oikeastaan niin kuin sähköistyminen ja sitten automaation lisääminen, niin niiden parissa tehdään myös paljon hommia. No EPEC on varmasti lähtökohtaisesti Seinäjoella sen takia, että Rintamäen Veikko yrityksen aikoinaan tänne Seinäjoelle perusti ja lähti sitten laajentamaan vuosien saatossa ja ollaan täällä edelleen sen takia, että tämä on niin kuin yrityksille loistava paikka toimia, niin kuin ollaan nähty, että Seinäjoki on voittanut tämän elinkeinoelämän tutkimuksen ja useampana kertana niin kuin houkuttelevampana paikkana Suomessa yrittää. Ja totta kai myöskin ne osaajat, että nyt kun täällä ollaan pitkään toimittu, niin ollaan myöskin niitä osaajia tänne löydetty ja kasvatettu ja edelleen uskotaan, että toi SEAMKin läheisyys tuossa niin on semmoinen vahvuus ja täällä kannattaa pysyä. Meillä on asiakkaita ympäri maailmaa. Kiina on meille hyvin vahva markkina-alue, siellä ollaan toimittu yli 15 vuotta. Sitten meillä on USA-markkina on kasvava, siellä on vielä automaatiotaso aika matala, niin se on meille hyvin mielenkiintoinen markkina. Australiaa myöten tehdään asiakkaiden kanssa yhteistyötä, että samat vaatimukset niille liikkuvien työkoneiden valmistajilla on riippumatta siitä, missä se fyysisesti se asiakas niin kuin pääkonttoriaan pitää. Sijaintipaikkana Seinäjoki tässä kasvukäytävän varrella luo mahdollisuuksia yrityksille menestyä, kasvaa, verkostoitua, toimiva logistiikka ja lyhyet ketterät välimatkat eri puolille Suomea, niin kyllä mä näen, että se on niin kuin tosi tärkeä asia. Se on hienoa, että sitä niin kuin arvostetaan täällä ja sitä halutaan koko ajan kehittää. Et esimerkiksi tämä radan varsi ja aseman seutu ja kaikki, että ne niin kuin ymmärretään meille tosi tärkeänä vetovoimatekijöinä ja sen kasvun mahdollistajana. Omassa työssä tapaan tosi paljon yrittäjiä ja kuulen yrittäjätarinoita ja viesti, mikä yrittäjiltä on tullut, että Seinäjoella tämä elinvoimainen ja tämmöinen inspiroiva toimintaympäristö luo mahdollisuuksia ja intoa siihen kehittymiseen ja verkostoitumiseen ja sellaiseen uuden kokeiluun. Seinäjoella vahva PK-yritysten määrä
tukee ja verkostoi helposti niin kuin yrittäjiä keskenään ja sellainen yhdessä tekemisen meininki ja sellainen yhteinen halu tehdä yhteistyötä yli maakuntarajojen ja toimialojen, niin se on varmaan sellainen, mikä niin kuin vie yrittäjyyttä eteenpäin ja luo sitä sellaista hyvää fiilistä kaikille. Seinäjoella mun mielestä sellainen ilmapiiri, minkä ihmiset tekee, niin se on se sellainen tätä paikkaa aika hienosti leimaava asia, että täällä on sellainen yrittäjämäinen tapa toimia. Et se ei tarkoita sitä, että kaikkien seinäjokisten täytyisi olla yrittäjiä, mutta se, että ihan jo lapsissa ja nuorissa näkee sen, että sellainen yrittäjyyshenki ehkä niin kuin nousee esille, että asiat tehdään niin kuin täysillä, kun niihin ryhdytään ja tehdään niin hyvin, kun ne pystytään. Ja sitten kaikkea ei tarvitse osata yksin, voi kysyä kaverilta neuvoa ja se taas sitten luo sellaista yhteisöllisyyttä ja joukkuehenkeä. Kyllä Seinäjoki on hyvä kaupunki elää, asua ja tehdä työtä ja myöskin yrittää. Eli sopiva kombo kaupunkiasumista ja maaseutua. Täällä on tilaa hengittää, täällä on tilaa omille ajatuksille ja ideoille ja myöskin onnistumisille. Asumisen näkökulmasta se ainutkertaisuus tulee mun mielestä siitä, että ehkä kliseisestikin sanottu, että ihmisen kokoinen kaupunki, mutta siis käytännössä sulla on kaikki palvelut siinä äärellä. Eli jos mä mietin mun asuinpaikkaa 4 kilometriä siitä suuntaan jos toiseen, niin siitä löytyy kaikki, mitä minä haluan hyvältä elämältä. Tämä Suomen kasvukäytävä tässä ja yhteydet Helsingin suuntaan toimii niin hyvin, että on mielekästä asua täällä. Suomen kasvukäytävän merkitys Seinäjoelle on todella tärkeä. Eli kyllä tässä korostuu tällä hetkellä erityisesti, jos mietitään niin kuin tällaista solmukohtaa, niin nämä rautatieyhteydet. Eli junayhteyden toimivuus, aikataulujen toimivuus, myöskin sitten niin kuin tällaiseen työmatkustamiseen niin on todella tärkeää. Että kyllähän tänä päivänä yhä suurempi joukko on myös niitä, jotka kulkee päivittäin töissä Seinäjoelta käsin vaikka Tampereelle. Tai sitten aika useasti myöskin siitä eteenpäin. Ja myöskin sitten pohjoisen suuntaan, että kyllä niin kuin, täältä on helppo lähteä. Ja tänne on myöskin helppo tulla takaisin, aina yhtä ihana tulla takaisin. Seinäjoella asuntojen hintoihin ja kasvuun vaikuttaa luonnollisesti se, että Seinäjoki on kasvanut valtavasti. Mä mietin, että mä oon itse asunut täällä nyt 13 vuotta ja onhan tää kokenut valtavan suuren kasvuloikan ja tullut osaksi niin kuin ihan eri tavalla valtakunnallista keskustelua Suomessa. Seinäjoki kuuluu puheissa. Täällä on tilaa niille unelmille. Täällä voi hakea sitä onnellisuutta tekemällä niitä omia valintoja. Täällä sä pääset helposti mukaan tekemiseen. Se on vain susta itsestä kiinni, miten aktiivinen haluat olla. Eli sut otetaan hyvin vastaan. Eli semmoinen niin kuin tietynlainen yhteisöllisyys on mun mielestä todella ainutkertaista täällä. Ja se ihmisten niin kuin avoimuus, halu auttaa, olla tukena. Me usein puhutaan siitä, että täällä on tällaista positiivista kateutta ja se on semmoinen niin kuin driveri täällä niin kuin monelle tekemiselle. Seinäjoki on hieno paikka elää ja olla. Täällä pystyy niin kuin todella niin kuin yhdistämään mielenkiintoisen työuran, mutta myöskin sen niin kuin elämän muut tärkeät osa-alueet. Kaikki on niin kuin lähellä. Täällä on lyhyet välimatkat eri toimintojen välillä ja mahdollisuus elää semmoista tasapainosta arkea ja niin kuin sanoinkin, niin myöskin samalla sitten tehdä mielenkiintoisia hommia. Seinäjoella erityisesti kokemisen arvoisia paikkoja ja kokonaisuuksia on tietysti lukemattomia ja jos nyt jotain tässä haluan erityisesti listata, niin varmaan tuo Aalto-keskus-kokonaisuus, kaupungin uskonnollinen kulttuuri ja hallintokeskus, Alvar Aallon kaupunkikeskustoista ainut kokonaisuutena toteutunut. Ja siellä sijaitsevassa kaupungintalossa itsellänikin on kunnia työskennellä, siellä kulttuurin voi aistia. Sen lisäksi Seinäjoelta ehkä voisi mainita nämä meidän kulttuurikokonaisuudet. Kalevan navetta, rytmikorjaamo ja sitten myös kulttuuriksi lasken tietysti myös liikuntakulttuuri ja siellä on upeita avauksia tehty viime vuosina, niin kuin esimerkiksi Suomen, ellei Euroopan
upeimpiin kuuluva jalkapallostadion, oma SP-stadion, joka toimii nykyään myös mahtavana tapahtumakeskuskokonaisuutena. No Seinäjoki on varsin ainutkertainen paikka. Seinäjoki on viimeisen 50 vuoden aikana kasvanut joka vuosi ja se kyllä näkyy tällä paikkakunnalla. Täällä on poikkeuksellisen hyvät palvelut ja kaikki on uutta. Täällä on tietty luontainen vetovoima muuttovoittopaikkakuntana ja erittäin tyytyväisiä opiskelijoita. Tervetuloa Seinäjoelle yritteliäisyyden, kulttuurin, urheilun, yhteisöllisyyden ja helppojen etäisyyksien kaupunkiin.